Fyysikko Stephen Hawking on kuollut 14.3.2018. Meriverkkomäki häpäsi itseään, elämäänsä, isän juomista ja sitä, että jäi väärällä hetkellä kotiin leipomaan. Sitten hän päätti lopettaa häpeämisen ja alkoi kertoa rumasta seksistä nololla nimellä 14.3.2018 tilaajille. Ravintolan perustanut Hanan Snake 24 on yksi kahdeksasta Suomessa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneesta syyrialaisesta. Olen täydellisen pettynyt tähän systeemiin. 14.3.2018 kolumni. Harva meistä kertoi kotona, mitä iltapäivän viimeisellä matikan tunnilla tapahtui. Seksuaalisuudelle ja sen rajoille tarvitaan sanoja pienestä pitäen. 14.3.2018 HS-analyysi. Pornotähti Stormy Daniels on häpeämätön ja julkisuuden kipeä, ja juuri siksi Trumpille uhka. 14.3.2018 elokuva-arvostelu. Liian älyllisen tieteisfilmin teatterilevitys peruttiin USA:n ulkopuolelta. Nyt Netflixille ilmestynyt Hävitys on parhaita skifi-elokuvia vuosiin. 13.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 13.3.2018 tilaajille karhujen ja susien tappeluita, kaatokännäämistä ja silmänkääntäjiä. Suomen ensimmäisessä huvipuistossa tarjoiltiin rankkoja huveja 1800-luvulla. 14.3.2018 Patrick Laine jatkoi ennätysputkeaan. Pekka Rinne varasti shown. 14.3.2018 Sielun veljet -yhtyeen valomies Hannu Vinski Viholainen on kuollut. 13.3.2018 Näytä lisää kuvia Suomesta, osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään. 11.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 13.3.2018 tilaajille helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 9.3.2018 kasvava osa koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HS:n kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja. 11.3.2018 tilaajille suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana. 10.3.2018 suomalaismiljardöörin 25-vuotiaasta tyttärestä povataan suurta taidevaikuttajaa. Kämppä täynnä arvo taidetta. Guggenheim kutsui puheenjohtajaksi. 12.3.2018 Nuutajärven kartanosta paljastui postikorteilla tapetoitu leikkiloukko. Löytäjä epäilee, että huoneessa on käyty viimeksi 1950-luvulla. 11.3.2018 tervettä koirarotua ei ole, mutta toiset ovat paljon sairaampia kuin toiset. Katso 50 suosituimman rodun yleisimmät terveysongelmat. 11.3.2018 tilaaji. En suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 tilaajille kolme eri miestä käytti samaa 14-vuotiasta tyttöä hyväkseen Oulun kylässä, Tuusulassa ja Itä-Helsingissä. Oikeus, ei seurustelua vaan puhdasta hyväksikäyttöä. 7.3.2018 näytä lisää.